Eka joka hiihtää tästä Lännentilan leipomolle saa 50 € ja kunniakirjan. Moi! Saat 50 € kun hiihät tästä Lännentilan leipomolle. Juu, ei. Päivää. Saat 50 € jos hiihät tästä tohon meidän Lännentilan leipomolle. En. Meillä on sulle monot tossa, tässä on sukset ja sauvat. Ettekö te muuta keksine? No ei me muuta. Ja kukaan muu ei suostunut lähteä. Tää on hiihtokeli parhaimmillaan. Siitä vielä suoraan. Oot ilmeisesti hiihtoihmisiä. Joo. Hyvältä näyttää. Perinteisellä. Siirrytään seuraavalle elementille, lumibaanalle. Ja sit päästään taas haastavampaan osuuteen. Ja loppusuora alkaa häämöttää. Loppusuoralla mennään viimeiset metrit. Saatko jopa luistaa, kun on täällä paljon hiekkaa? Siinä on maaliviiva. Ja saavutaan maalille ja voittaja on täällä. Ollaan saavuttu määränpäähän ja täällä ollaan palkintojen jaossa. Ensimmäisenä siitä mainittu 50 € on Lännentilan viippo. Ja sitten on paljon puhuttu diplomi, kunniakirja. Sitten on vielä Lännentilan porkkana rieskasia. Just leivottua tuoretta porkkana rieskaa. Mahtavaa.